No niin, täällä. Ollaan täällä takaa. Pihalla, peräti takapihalla. Tää näkee lunta, lunta näkee, lumen näkee täällä. Lunta täällä on. Maisemassa on lumi. Lunta. Lumikinoksia. Lumi kasvaa lumen päälle korkoja on lunta. Lunta ja lumityötä piisaa tää. Lunta ja lumityötä, kun lumi Lapio Lappamaan lunta. Lunta on täällä tarjolla. On lunta tarjolla. Täällä on tarjolla lunta. Lunta lumen jälkeen. Lunta. Tää saa tehdä lumityön jälkeen. Tänä vuonna saa tehdä lumityöt, peräti lunta. Lunta rappaa. Lunta saa lappaa ja rappaa. Oikein kunno. Saa lunta lappaa. Täällä. Tommi kasojen välissä on lunta. Lunta. Lumen päällä vielä lunta. Lunta. Lunta, lunta lappaa. Oikein lunta perusteellisesti. Lappaa lunta. Lunta. Korkeissa kasoissa on lunta. Lunta lappaa tää. Lunta. Ja lumen päälle vielä lunta lappaa. Voi, nenäkö. Tää lunta lumen päälle. Lunta. On lunta. Luntamaisemat tulvillaan. Lumi. Alla jalasten. Lunta ja kylmää jäätä. Sen olla pitää. Lunta ja jäätä. Lumen ja jään. Hyrinä ja tyrinä.